Meidän aiheemme on siis vinoviiva ja sulkeet, ja jos joku luokan takana ei näe, niin tässä sama hiukan isommalla. Eli siis vinoviiva. Vinoviivaa käytetään ilmaisemaan vaihtoehtoja, myös erilaisten julkaisujen numero ja vuosiluku ilmoitetaan vinoviivaa käyttäen. Vinoviivan ympärillä ei käytetä välilyöntejä, paitsi jos vaihtoehdot ovat monisanaisia tai vaihtoehtojen joukossa on yksikin monisanainen ilmaus. Tällöin vinoviivaa erotetaan molemmin puolin välilyönnillä. Eli näissä näkyvissä esimerkkeissä tämä siis tarkoittaa, että Cosmopolitanin kyseinen numero on julkaistu kesäkuussa 2016, Avotakan numero taas tammikuussa 2017 ja keskisuomalainen joulukuussa 2016. Ja esimerkkilauseessamme myös näette, minkälaisen lauseen sisällä tällaista ilmaisua voidaan käyttää. Asiatekstejä vinoviivaa ei yleensä käytetä korvaamaan pilkkua, eikä rinnastuskonjunktioita. Eli siis tämä punaisella taustoitettu lause on väärin, ja nämä kaksi vihreällä taustoitettua lausetta ovat molemmat oikein. Sitten runojen kanssa. Vinoviivaa käytetään tekstilainauksissa erottamassa runousjakeet toisistaan. Vinoviivaa erotetaan välilyönnillä sitä edeltävästä ja sitä seuraavasta sanasta. Runoisiterattaessa säkeistöjen välinen raja merkitään kahdella vinoviivalla. Ja tässä näkyy nämä esimerkit runoista. Sitten seuraavaan aiheeseen eli sulkeisiin. Eli kaarisulkeet, eli nämä aivan tavalliset sulkeet, ovat siis siihen tarkoitukseen, että niihin merkitään virkkeen sisäinen irrallinen lisäys. Sulkeet kirjoitetaan kiinni tekstiin, jota ne ympäröivät. Eli esimerkiksi tähän väliin ei kuulu laittaa välilyöntiä. Ja tässä on siis kaksi esimerkkilausetta, joiden sulkeissa olevat lainaukset ovat siis yksittäisiä yksityiskohtia. Toinen sulje, semmoinen kuin hakasulje, ja sitä käytetään, kun lainauksen alussa oleva kirjain on oikeinkirjoitus sopimusten vaatimuksesta muutettava alkuperäistekstistä poikkeavaksi, joka nähdään tässä näin. Ja sitten asiatekstissä ei suositella sulkeiden käyttöä, jos kyseessä ovat lisäykset tai täsmennykset. Ne on parempi esittää lauseen osana tai kirjoittaa omaksi virkkeekseen. Ja tässä nähdään taas tällä punaisella ja vihreällä, että punainen on väärin ja vihreä on oikein, jolloin lauseessa on paljon enemmän järkeä ja se näyttää myös paljon järkevämmälle. Niin, ja ylipäätään sulkeisiin ei lisätä yleensä näin pitkää lisäystä.